Kotishargen leasing-sopimus Lauttasaaren tien asukkaille. Olemme innoissamme esitelläksemme erikoistarjouksen entisille Fortumin asiakkaille tarjoten samankaltaisen hinnoitteluvaihtoehdon parannetulla kokemuksella. Räätälöity ratkaisumme varmistaa, että asiakkaat nauttivat laadukkaasta latauskokemuksesta samoin kustannuksin, tehostaen latauskokemusta ilman taloudellista lisätaakkaa. Suurimpana erona on tämän muutoksen tuoma joustavuus. Leasing-aikana käyttäjillä on mahdollisuus ostaa laturi omakseen milloin tahansa sopimuksen aikana pienellä lisämaksulla. Aiemmat 3,7 kV hitaat laturit on korvattu laadukkailla, MID-sertifioiduilla nopeilla latureilla, erityisesti Jazz Amps Dawn-malleilla, jotka mahdollistavat latausnopeuden nostoa 11 kilowattiin, käyttäen Kotishargen kuormantasaulaitetta. Olemme tyytyväisiä, että 12 käyttäjää ovat siirtyneet toiselta toimittajalta Kotishargeen, löytäen paitsi taloudellista vakautta myös merkittävän parannuksen palvelun laadussa. Lisäksi ainutlaatuinen spot-hinnan laskutussovelluksemme lisää läpinäkyvyyttä ja tarkkuutta laskutusprosessiin. Älykkään latauksen ominaisuutemme voi tuoda säästöä keskimäärin 30% latauskustannuksista. Mikäli tilanteesi on samankaltainen kuin tässä tapauksessa, ota meihin yhteyttä epäröimättä saadaksesi 11 kilowatin latauksen minimaalisin kustannuksin ja samalla hyödynnä mahdollisuutta käyttää spot-hintaominaisuuksia.